Tää on fifistelyä ja nyt me puhutaan rakkausaddіктiosta. Mä olen Fifi. Mä oon tunneaddiktion ja epäterveiden ihmissuhteiden kokemusasiantuntija. Mulla on muutama uusi ajatus rakkaudesta ja rakkausaddiktiosta, joita sä et oo ehkä kuullut aikaisemmin. Mä uskon, että nämä ajatukset auttaa sua löytämään parempia rakkaussuhteita ja ennen kaikkea löytämään paremman suhteen itseesi. Huomioi, että nämä ajatukset on kokemuspohjaisia, ne ei korvaa ammattiapua ja jokaisessa jaksossa on tämmöinen itsemyötätuntoharjoitus. Jos se tuntuu sulle vaikealta, sä voit ihan hyvin skipata sen. Mut eiköhän mennä. Mä oon käynyt viestittelyn. Mä oon saanut annoksen tätä henkilöä, ihmissuhdetta, tunnetilaa. Mä tunnen tasaista, rauhallista, mielihyvän tunnetta. Musta tuntuu, että no niin, nyt kaikki on niin kuin selvitetty, nyt kaikki on kohdallaan, nyt kaikki on hyvin. Mä puhun tästä tilanteesta mun ystäville. Mä puhun siitä loputtomiin jokaisen kanssa. Mä käyn läpi tätä keskustelua. Mulle alkaa muodostumaan siitä tämmöinen narratiivi. Mä haluan painottaa jotain tiettyjä asioita. Mä häivytän tiettyjä asioita. Mä puhun siitä parhaalle ystävälle, 10 kaverille, naapurille, naapurin koiralle. Kaikkien kanssa me analysoidaan läpi vähän joka kulmasta. Ja näin mä saan jatkettua mun mielihyvääni tästä addiktioannoksesta. Eli tätä annosta seuraa lähtökohtaisesti mielihyvän tunne. Se voi olla tosi lyhyt tunne tai sitten juurikin tämmöinen niin kuin pitkitetty tila, missä sä kasvatat sitä tunnetta keinotekoisesti. Ja tämä on kiinnostava vaihe sikäli, että tämän mielihyvän jälkeen lähtökohtaisesti iskee aina totaalinen tyhjyyden tunne. Ja mä ainakin uskon, että mä jotenkin niin kuin opin pidentämään tätä mielihyvän vaihetta, jotta se tyhjyys ei tulisi. Mutta se aina saapuu sieltä. Ja mä luulen, että tiedätte tämän tunteen, mistä mä puhun. Siitä, että sä oot just niin kuin viestitellyt, sä oot ikään kuin, kaikki on selvitetty. Ei ole enää mitään selvitettävää. On ollut vaikka joku issue, on jotain, mitä sun mielestä on ollut pielessä, tai sitten ollaan oltu tässä suhteen niin kuin lopettamisen selvittelyssä. Sä oot halunnut vielä just selvittää sen jonkun asian, tai mikä ikinä se onkaan. Sä oot kohdannut tämän sun kumppanin, teillä on ollut ihanat deitit. Sä haluat pidentää sitä tapahtumaa tavalla tai toisella. Sä haluat jatkaa sitä tunnetta, mikä sul oli, kun sä sait tämän annoksen. Ja tämä mielihyvän vaihe on nyt niinku ihan sitä varten tehty. Että vaikka sulla ei ole sitä annosta siinä sun käsillä saatavilla, niin sä tavallaan niinku otat siitä kaiken mahdollisen irti, minkä sä vaan voit. Ja tämä on vähän sellainen niin kuin euforinen tila. Mä väittäisin, että tähän usein liittyy myös tätä fantasiaa. Tähän liittyy sitä, että siellä on se joku oma tarina tästä vaiheesta, tästä ihmissuhteesta, tästä tunteesta, jota sitten tässä mielihyvän vaiheessa vahvistetaan. Ja tämä saattaa olla siis myös negatiivinen kierre, eli sä ikään kuin olet keskellä negatiivisia tunteita, uskomuksia, ja sä vahvistat niitä, koska se tuo sulle mielihyvää. Ja tämä on esimerkiksi yksi sellainen asia, mistä ihmiset helposti ajattelee, että no, mitä pahaa nyt pikku mielihyvä voisi tuoda. Ja ei varmaan voikaan, jos se on joku ei-addiktoitunut ihminen, joka kokee asiasta mielihyvää. Ja sitten pystyy jättämään tämän mielihyvän siihen ja jatkamaan elämäänsä. Mutta kuten saattaa arvata, niin addiktilla tämä ei välttämättä laisinkaan käy näin. Ja mä ehkä ainakin tälleen oman kokemukseni mukaan rinnastan tämän mielihyvän vaiheen hyvin jotenkin samantyyppiseksi kuin sen haluamisen vaiheen. Eli näillä vaiheilla mulle ainakin oli tarkoitus tavallaan pitkittää sitä annosta. Eli se haluamisen vaihe
ennakoi sitä, sitten tulee se annos, niin tämä mielihyvän vaihe pitkittää sitä. Ja tämä on tällainen kokonaisuus, joka kasvattaa sitä aikaa, minkä sä pystyt viettämään sen annoksen kanssa niin kuin sun pään sisällä. Sen takia tämä mielihyvä vaihe voi olla niin kuin huonoksi, koska ihan samalla tavalla kuin se haluamisen vaihe, niin nyt tämä addikti saattaa sitten taas irtaantua aika paljon todellisuudesta. Eli siellä tämä fantasia, nämä mielikuvat, ne kohtaamisiin palaamiset alkaa niin kuin muodostua, tiettekö, sitä arkea ja toimintakykyä haittaavaksi. Ei sillä tavalla, että tämä ihminen jättää menemättä töihin tai sillä tavalla jättää vastuitaan huolimatta. Joskus myös näin, mutta tässä ehkä se semmoinen, että ei ole kiinni siinä omassa elämässä, omassa itsessään tai todellisuudessa. Että sä haluat koko ajan palata ajatuksen tai tunteen tasoilla niihin piikkikohtiin, mitkä oli sulle tärkeitä sen henkilön kohtaamisessa. Eli se voi olla joku tietty kosketus, se voi olla joku sana, mitä tämä ihminen sanoi, mikä silleen nosti sitä sun tunnereaktiota, ja joku mysteeri, jossa sulla on tilaa luoda nyt sitä narratiivia niistä isommista tunteista, siitä vahvemmasta yhteydestä, mitä ei siis välttämättä oikeasti muodostu. Tämä muodostuu kyllä sinussa, mutta ei välttämättä näiden niin kuin kahden ihmisen välillä. Ja no, onko tästä sitten ihmiselle haittaa? Varmasti joku on sitä mieltä, että ei ole, tämä on vain asioista nauttimista. Mä itse sanoisin, että kun ollaan tälleen niin kuin addiktitasolla kiinni tässä asiassa ja ilmiössä, niin ei tämä niin kuin toivottava tila ole. Ja se seuraa väistämättä yleensä siis sitä annosta. Ja se voi olla tosiaan lyhyt, se ei ole välttämättä joku pitkä, mutta kyllä mulla saattoi tämmöiset vaiheet kestää niin kuin aina sinne seuraavaan tavallaan annokseen asti. Eli mä niin kuin käytin siitä tapaamisesta tai käytin siitä keskustelusta tai mikä ikinä se olikaan, kaiken mahdollisen, mitä mä pystyin. Niin kauan, että se oli semmoinen kulunut muisto, josta ei vaan enää tavallaan irronnut jotain tunnereaktiota, ja sitten viimeistään oli aika saada se seuraava annos. Ja nämä niin kuin variaatiot, että kuinka nopea tämä sykli oli, riippui tosi paljon tosiaan siitä, että mikä se tapahtuma oli ollut, mistä tämä mielihyvä oli tullut, kuinka nopealla tahdilla elämä tapahtui siinä, koska niin kuin kun me puhutaan addiktoitumisesta ihmissuhteisiin ja ihmisiin, niin siinähän on heti jo toinen osapuoli, joka säätelee sitä addiktiota. Et se ei ole vaan joku päihde, jonka luokse sinä menet, vaan siinä on niin kuin myös tämmöistä vastavuoroisuutta. Sun addiktiosyklin keskelle voikin tulla se, että se toinen ihminen haluaa sua tai se toinen ihminen haluaa yhtäkkiä lopettaa sen suhteen. Ja silloinhan sun addiktiosykli ikään kuin keskeytyy tai siirtyy johonkin toiseen vaiheeseen. Nämä ei ole välttämättä siinä mielessä niin lineaarisia, vaikka mä oonkin sitä mieltä, että mun kokemuksen mukaan nämä kyllä noudattaa tosi usein sitä tiettyä kaavaa. Mutta siellä voi olla tällaisia yllättäviä tekijöitä. Ja se mielihyvähän tulee siitä, että addikti saa yhteyden tähän annokseensa. On se sitten se päihde tai pelaaminen, eli toiminto tai tunne. Ja mä sanoisin, että tunne- ja rakkausaddiktilla se on, että se voi niinku vaihdella, että mikä sen annoksen tuo. Onko se sitten just joku se toinen ihminen konkreettisesti, onko se joku oma fantasia siitä, onko se joku kohtaaminen, onko se ihmissuhde itsessään, niin siellä on tosi paljon sitä variaatiota. Ja voi olla, että muissakin addiktioissa on, mutta mä en ole niin tarkasti tutustunut niihin. Mä tiedän sen, että tupakoitsijana se ainut annos oli se tupakka. Että se oli se, mikä oli se yksi simppeli asia, mitä mun addiktioni halajaa. Ja siinä ei ollut semmoista variaatiota, kuin jos mä ajattelen tätä tunneaddiktion puolta, niin siellä on monia asioita, mistä annos voi tulla. Ja se on tosi huumaava se mielihyvä. Se on semmoinen euforinen tila, vaikka sulla ei enää ole sitä kohdetta. Eli sä pystyt palaamaan siihen
kohtaan. Ja sitten samaan aikaan se annos ei itse asiassa koskaan ole oikeasti yhtä hyvä kuin se sun fantasia oli siitä. Ja siihen liittyy sellainen tietynlainen pettymyksen tunne tai kun tämä addiktio on tämmöinen niin kuin täyttymyslähtöinen asia, niin vähän se, että se täyttymys ei ihan ylläkään sinne asti, minne sä ajattelit, että se yltää. Ja tähänkin mielihyvä on hyvä tunne peittämään sitä todellisuutta. Eli tässä taas jälleen kerran ei katsota sitä, että mitä tässä oikeasti tapahtui, vaan se sykli siellä toimittelee näitä asioita ihan automaationa. Mun mielestä mielihyvästä on yksi sellainen hyvä esimerkki, minkä niin kuin monet varmasti tunnistaa. Ei pelkästään jotenkin tunneaddiktit tai ehkä addiktit ollenkaan, mutta mä näkisin, että jos on ihminen, joka toistuvasti aloittaa esimerkiksi elämäntapamuutoksen, niin kun se on säännöllinen asia, mitä sun elämässä tapahtuu, että sä triggeröidyt jostain, haluat muuttaa elämäsi, aloitat sen, teet sitä kuukauden ja sitten tää yhtäkkiä lopahtaa, niin se lopahdus tapahtuu mun teoriani mukaan siinä, kun sä saat sellaisen annoksen mielihyvää, kun sä saat semmoisen niin kuin annoksen sitä, että sä oot tehnyt jotain. Eli sä alat näkee tuloksia, vaakalukema muuttuu, sun olo paranee, jotain, mikä ikinä se onkaan ollut se sun tavoitteesi, niin tämä mielihyvä on silleen, että tässä on tämä annos ja nyt me ei enää tarvitakaan tätä asiaa, mitä me oltiin tekemässä. Ja musta on tällainen niin kuin yksinkertaisin merkki selittää, että mikä se mielihyvä on, että mikä efekti sillä saattaa olla. Että se vähän silleen niin kuin siirtää sut pois siitä todellisuudesta. Ethän sä todellisuudessa vielä vaikka kuukaudessa tehnyt mitään varsinaista muutosta, mutta sulle tulee sellainen olo, että sä oot nyt tehnyt sen, nyt sun ei tarvitse tehdä tätä enää. Tässä on niin kuin se sellainen jotenkin, miten mä näen, että mielihyvä tämmöinen niin kuin efektinä toimii. Addiktiossa sillä on tietysti vähän sellainen niin kuin laajempi rooli, eli siinä on just tämä tämmöinen fantasian jatkaminen ja se, että mitä sun ei tarvitse tehdä, on se, että sun ei tarvitse katsoa todellisuutta, koska täällä tämä mielihyvä tarjoilee sulle tätä annosta uudestaan ja uudestaan sen perusteella, mikä kokemus sulla on, että mihin sä voit palata. Ja tälle rakkaus- ja tunneaddiktion näkökulmasta tällä mielihyvällä on erittäin tärkeä tehtävä tässä rakkausaddiktiossa. Ja se on, että sen avulla tämä tarina pääsee niinku kunnolla elämään siellä. Eli kun sä oot tässä vaiheessa, niin on hyvin todennäköistä, että sä tosiaan, niinku sulla on se joku tarina, mitä sä haluat. Sanotaan, että se on nyt vaikka se, että sulla on tämä uusi ihmissuhde tai ylipäätään ihmissuhde, jossa sä haluat nähdä, että on rakkautta. Se on nyt sun agendasi, että tämä ihmissuhde on ihmeellinen, tässä on rakkautta ja minä aion olla tässä nyt rakastuneena ja tästä tulee rakkaustarina. Niin mielihyvä vaihe auttaa sua tavallaan vahvistamaan tätä tarinaa. Tämähän on siis ihan yksi piirre ihmisyydessä, että me halutaan niin kuin asioita, jotka tukee sitä meidän kokemusta muutenkin kuin addiktioiden piirissä, mutta täällä addiktion piirissä ja etenkin tunneaddiktion piirissä tämä fantasia on tosi isossa roolissa. Ja se todellisuuspakoisuus on tosi isossa roolissa. Ja tämä mielihyvä vaihe on just siihen, että sä oot saanut sen annoksen ja sitten sä niin kuin jatkat sitä. Sä ikään kuin, tiedättekö, vahvistat sitä tarinaa, mikä sulla on itsestäsi, tästä toisesta ihmisestä ja tästä ihmissuhteesta. Niin kuin mä aluksi sanoin, niin tässä luodaan myös sitä keinotekoista tunnetta. Että sit sulla on siellä vaikka niitä siitä kohtaamisesta tapahtuneita asioita, sä poimit sieltä ne asiat, mitkä tukee tätä sinun tarinaa itsestäsi, tästä toisesta ihmisestä ja teidän suhteesta, ja sit sä vahvistat ajattelemalla näitä asioita. Eli sä palaat niihin asioihin, mitkä sä haluat muistaa, mistä sä oot saanut sen pikkupiikin sitä tunnetta, ja sitten ne vahvistuu. Ja tää ei ole todellisuutta, vaan tää on tämmöinen niin kuin vahvistusharha. Ja kiinnostavaa on tosiaan se, että tämä voi toimia niin kuin molempiin suuntiin. Jos sulla on tarve jossain hetkessä vahvistaa sitä negatiivista tarinaa, eli sulla on tullut vaikka triggeri, että nyt tämä suhde on menossa huonoon suuntaan, sä oot saanut siitä jotain vaikka annosta, niin silloin sä alat vahvistaa sitä tarinaa, että kaikki merkit osoittaa sitä,
että tämä suhde on menossa huonoon suuntaan. Tai sitten päinvastaisesti, jos sä haluat, että se suhde on, tai että jos on tilanne, että se suhde on vaikka alussa ja sä haluat vahvistaa itsellesi sitä, niin sitten sä poimit niitä asioita. Ja tavallaan kumpikin on valetta. Että sä et kummassakaan tapauksessa katso sitä, että mitä siinä ihan oikeasti tapahtuu. Ja tämä on hyvä esimerkki siitä, että miten meidän uskomukset värittää niitä tilanteita ja miten paljon me oikeasti vaikutetaan itse siihen, että ne suhteet ja tilanteet etenee just sitä rataa, mitä kohti ne oli sen uskomuksen mukaan menossa. Että se on se paradoksi, että se uskomus ohjailee sun ajatuksia, sun sitä, että mitä sä poimit siitä ihmissuhteesta, ja sitten se alkaa toteutumaan se asia. Tämä on alitajuntainen kuvio, ja sen voi muokata, sen voi muuttaa toiseksi, mutta se täytyy muokata. Se alitajuinen uskomus, se alitajuinen toimintatapa, se alitajuinen ikään kuin energia, ja mä en tarkoita tällä mitään delulu-energiaa, vaan että jos me ajatellaan vaikka tämmöisen nyt muoti-ilmiön kuin manifestoinnin kautta, niin manifestointi ei ole taikuutta. Me heijastetaan koko ajan itsestämme ihan kaikissa ihmissuhteissa asioita. Ja se ei ole manifestointia tietyllä tapaa muuta kuin, että asiat manifestoituvat. Mutta siitä on tehty tämmöinen vähän delulu-juttu. Voit saavuttaa kaikkea, saada kaiken rahan ja mitä ikinä. Ei, kun sä voit saada sen, mitä sun kuvastossa, sun alitajunnassa, sun pohjapiirroksessa lukee. Ja sitä sä voit muuttaa. Mä väitän ainakin näin, okei, mulla ei ole kaikkien ihmisten kokemusta tai kaikkia mahdollisuuksia eikä todennäköisyyslaskelmia, mutta omasta kokemuksestani käsin mä sanon, että sitä on mahdollista muuttaa. Mun elämä ja mun katsantokanta ja mun ihmissuhteet on muuttuneet ja muuttuu koko ajan aivan valtavalla voimalla ja aivan valtavalla tavalla. Ne ei näytä enää samalta ja se ei ole vahinko. Et mä jotenkin mulle joskus joku sanoo, että et sä et ole vaan kohdannut tyyliin sitä oikeaa tyyppiä. Ja mä olin silleen, että mä oon kohdannut monta oikeaa tyyppiä, mutta joku minussa systemaattisesti toimii niin ja valitsee niin, että nämä asiat tuhoutuu. Ja jos mä tuun joskus päätymään turvalliseen ja terveeseen parisuhteeseen, niin se tarkoittaa sitä, että mä oon tehnyt ihan mielettömän työn itseni kanssa. Ja mä tein ihan mielettömän työn itseni kanssa. Mä teen edelleen itseni kanssa töitä. Ei pelkästään mun parisuhteiden takia, vaan mun muiden ihmissuhteiden takia. Ja ennen kaikkea siksi, kun mä olen saanut itsessäni todistaa sen, että mitä nämä mun uskomusten muuttamiset on tehnyt mun sisäiselle maailmalle, sille miten mä koen ja näen itseni. Sen takia mä paasaan tästä ja sen takia tähän tulee tällainen hurmoksellinen kulma välillä, kun mä alan selittää tästä, koska se muutos on ihan todellinen ja siinä ei ole kyse taikuudesta, siinä ei ole kyse manifestoinnista sillä tavalla, että sä jotenkin maagisesti tajot asioita luoksesi. Jos sä muutat sun alitajuisia uskomuksia ja toimintatapoja, sun elämä yksinkertaisesti muuttuu. Sillä ei oikeastaan ole mitään muuta mahdollisuutta. Ja elämässä on aina ja ikuisesti mahdollisuus sattumiin. Eli on mahdollista, että joku ei löydä rakkautta. Se on faktuaalisesti mahdollista. Ja yhtä mahdollista on, että löytää. Nämä vaan on molemmat olemassa olevia totuuksia, mutta se, että mistä kulmasta sä elät sun elämää ja mistä kulmasta sä etsit vaikka näitä tämmöisiä sun ulkopuolella olevia asioita, voi olla monennäköistä. Ylipäätään tämä addiktio puoli ei ole niin, että jos se toteutuu tällä hetkellä siinä, että sä et muodosta vaikka parisuhteita ja sit sä saat korjattua sen, että okei, että sä paranit sen verran, että sä muodostat parisuhteita, niin tämä saattaa toimia siellä sen ikään kuin parantuneen asian sisällä. Eli täytyy olla, kuten addiktin aina, loppuelämänsä hereillään siitä, että tämä addiktiosykli ei toistu. Eli vaikka sä saisit sen kattoasian kuntoon, eli sulla on se parisuhde, niin sitten nämä syklit saattaa toistaa siellä niiden vaikka jonkun ongelmakohdan kanssa siellä parisuhteen sisällä. Et
Addiktin täytyy olla koko elämänsä hereillä siitä, että addiktio ei pääse uudestaan pintaan. Se tapahtuu rakkaudella ja hyväksynnällä ja se muuttaa muotoansa ihan hirveästi, mutta kyllä siellä pitää olla tarkkana tästä asiasta. Ja sen takia me kohdataan tätä mielihyvän hakemista rajojen kanssa. Eli tämä ei niinkään tarvitse, ainakaan mun sisälläni oleva osa, ei tarvitse niinkään jotain lohtua tai silleen nähdyksi tulemista, vaan tämä on nyt lapsiosa, joka kaipaa konkreettisia rajoja. Ja kuten me alussa todettiin, tällä osalla on hyvin tyypillistä levittäytyä vähän kaikkialle hakemaan ja vahvistamaan sitä tarinaa. Eli totta tosiaan siellä on ystäväporukoita, kymmeniä ystäviä, terapeutteja, työnantajia, minkä sä ikinä keksit, sä kirjoittelet internettiin siitä tapahtumasta, mikä nyt on heilauttanut sua jollain tavalla, ja haet sitä annosta uudestaan ja uudestaan. Haet sitä mielihyvää uudestaan ja uudestaan. Siitä, että sä pääset vaikka vaan puhumaan tästä ihmisestä. Niin nyt, jos tämä tuntuu sulle tutulta, niin sä voit ottaa tämän harjoituksen tai tämän narratiivin osaksi omaa kokemustasi ja matkaasi. Ja mä ainakin lähestyn tätä osaa tosiaan rajan vetämisellä. Jos sä kuulet itsessäsi semmoisen, että siellä on jotain hätää tai pelkoa tai semmoista, niin kohtaa ehdottomasti myös sitä. Mulle tää on vähän sellainen kuriton pikkuvekkuli, joka lähtee toimittamaan asioita oman pään mukaan miettimättä seurauksia. Ja nyt me puhutaan sille osalle mussa. Rakas pieni minä. Mä huomaan, että sä oot nyt tosi innoissasi tästä, mitä sä oot saanut sun elämääsi. Susta tuntuu ihan mielettömän hyvältä se, että sä oot saanut tätä huomiota ja rakkautta ja mitä ikinä sä olitkaan just nyt tältä ihmiseltä hakemassa. Ja mä ymmärrän sen tosi hyvin. On tosi ihanaa, että sä oot tosi innoissasi. Mä haluaisin olla sun seurassa, kun sä nautit tästä ja oikein kuplit iloa. Mä huomaan sen kyllä. Mä haluan kuitenkin nyt sanoa, että me laitetaan tähän toimintaan raja. Sä saat ehdottomasti olla tästä iloinen. Ja mä huomaan siellä vähän, että voi olla, että sun on vaikea sietää tätä tunnetta. Onko se niin valtava kupliva tunne, että sä et ihan pystykään olemaan sen kanssa? Mä haluan kertoa sulle, että mä oon tässä sun kanssa, kun sulla on tää vyöryävä, huumaava onnen tunne. Se ei ole vaarallinen tunne. Se on itse asiassa neutraali tunne siinä, missä kaikki muutkin tunteet on. Se ei ole hyvä tai paha. Ja sä et joudu kohtaamaan sitä yksin. Mä tiedän, että siihen liittyy helposti tämmöinen virittäytynyt olotila, mutta se ei tarkoita, että on mitään hätää. Kaikki on tosi hyvin ja sä oot täysin turvassa niin kuin aina muulloinkin mun kanssa. Ja nyt me tehdään niin, että sä saat kertoa tästä, sanotaan 2 sun ystävälle, sellaiselle luotettavalle, joilta sä tiedät saavasi tukea ja lempeyttä, ymmärrystä ja empatiaa. He ei tuomitse sua, he ei käske sun ryhdistäytyä, eikä he sano sulle, että nyt sun on aika kerätä luusi ja lähteä. Sä saat näiden ihmisten kanssa turvallisesti nauttia siitä hyvästä olosta. Me kerrotaan heille tämä tarina kerran. Ja sitten loput tunteet me kohdataan täällä itsessämme. Me ei valuteta niitä jonkun muun niskaan, me ei vuodeta sitä koko ajan ulospäin, koska ei ole mitään syytä, miksi me tehtäisiin niin. Ei meidän tarvitse pelätä tätä tunnetta. Onko siellä alla joku asia, mitä sä itse asiassa pelkäät? Ehkä se, että se loppuu, että tästä pitää nauttia nyt palavalla kiireellä niin kauan kuin se on tässä olemassa. Okei. Mä ymmärrän tosi hyvin. Sulla ei ole hirveästi kokemuksia siitä, että rakkaus kestäisi, tai että tämä turva kestäisi, tai tämä ilo ja onni kestäisi.
Mä kuulen, että sulla on siellä tällainen pelko, että tämä päättyy ja sä joudut luopumaan tästä ja sä haluaisit siitä mahdollisimman ison osan ennen kuin niin tapahtuu. Tosi ymmärrettävää. No mä olen tässä sun kanssa sen pelon kanssa. Sulla ei ole mitään hätää. Meillä on kaikki tämä ilo ja onni ja tasaisuus ja kupliva, huumaava tunne, vaikka meillä ei olisi tätä ihmistä. Mä tiedän, että sulla ei ole ehkä vielä sitä kokemusta, mutta mä oon itse asiassa aikuinen sinä. Ja mä oon kokenut monta upeata ja ihanaa ihmissuhdetta, joissa mulla on ollut tätä tunnetta. Ja se on ollut turvallista ja hyvää tunnetta. Ja mä ilomielin, aina kun sä tarvit sitä, niin tuon sen sulle. Me päästään siihen kiinni ihan koska me halutaan. Sä oot turvassa, kaikki on hyvin ja nyt me pysähdytään tähän ja ei kiirehditä yhtään minnekään näiden tunteiden ääreltä. Mä pidän susta huolta, koska mä olen aikuinen ja jos susta tuntuu joku tilanne sietämättömältä, niin mä astun heti siihen sun kanssa. Mä voin vaikka ottaa sen kokonaan kannettavaksi. Sulle ei ole mitään hätää, mitään pahaa ei ole tapahtumassa, sä et ole tehnyt mitään pahaa. Ja kaikki on hyvin silloinkin, kun me ollaan paikallaan. Mä haluan, että säkin pääset kokemaan aitoa, rauhallista rakkautta. Ja se löytyy sieltä, kun me pysähdytään. Mä näytän sulle siitä palan kerrallaan. Ja näin me parannetaan pala kerrallaan tätä addiktiokäytöstä. Moikku!